Moikkelis, moikkelis. Tervetuloa seuraamaan videota Adventure Quest 3D:stä. Täällä on siis Korreli taas jälleen kerran, ja nimestä varmaan näkeekin. Eli videon aiheena tällä kertaa onkin Adventure Quest 3D pitkästä aikaa. Mä tein kerran aikaisemmin tuossa video, mutta se meni pilalle. Se oli melkein tunnin mittainen video, se meni pilalle, mutta mä en sitten laittanut sitä tupeen. Siitä syystä. Enkä jaksanut uudestaan äänittää tai nauhoittaa. Elikkäs tosiaankin tähän. Eli nyt varmaan osa tietääkin, että kaikki pääsevät nyt pelaamaan Adventure Quest 3D:tä, eli Guess Open beta-vaihe on auennut, tai käynnissä tällä hetkellä, ja Closed Betan aika on ohi. Eli nyt kaikki pääsevät pelaamaan tänne, kaikki, kenellä ei ole Early Accessia. Minulla siis oli Early Access. Eli tänne vaan, siitä on vähän aikaa sitten tää tuli. En mä tiedä tarkkaan aikaa, eikä sillä niin merkitystä olekaan. Mutta mitä pitemmittä puheita tuota noin. Tässä nyt opetan. Videon tarkoituksena on opastaa teitä pääsemään vähän niinku alulle tässä. Ne, ketkä ei tästä pelistä niin kauheasti ole kiinnostuneita. Tai jos on kiinnostunut, mutta ei jostain syystä jaksa miettiä, että mitä pitää tehdä, niin minä autan sen, tässä sen verran, että näytän mitä kannattaa tehdä. Tai mitä ainakin itse tein ja mitä tekisin. Eli tosiaankin aloitin eilen tuossa tätä pelaamaan taas. Mä olin silloin 3-levelinen. Nyt mä oon 7. Tadaa. Olen nähnyt vaivaa kyllä sen eteen aika paljonkin. Pelasin koko päivän melkein tätä peliä. Ja ensinnäkin, miten mä aloitin, niin mä tosiaankin olin silloin ennen tätä Open Betaa, niin level 12, mutta mullakin minä olen aloittanut alusta tämän kerran, koska leveli on resetoitu. Eli jos haluatte olla niin kuin minä, niin aloittakaa intropaikasta. Elikäs ei ole pakko, kenenkään ei ole pakko tätä tehdä, mutta jos haluaa, niin suosittelen tätä. Elikäs täällä voi tehdä questia niin kuin jokaisessa paikassa melkein pystyy tekemään. No täältä ei tainnut questia saada, mutta täällä voi tehdä näitä esineitä. Sitten ja kuka se näitä questia antoka tällä paikassa? Varmaan toi tuolla toi jäpä. Eli täältä joko hakkaa näitä hirviöitä tai tekee sitten vaan questeja. Ei tää kannata questeja. Kuka näitä questeja antaa? No, eikö tossa näkyykin? Joo, tossa 3 skeletonia pitää tappaa. Eli se on se yksi questi. Täällä voi ihan hyvin tällainen niin ottaa vaikka siihen tosiaankin leveliin 3 asti. Minä täällä paikassa otin leveliin 3 asti. Sitten. Tai kehitin ukkelini leveliin 3 asti. Ja sitten sen jälkeen, kun minä tulin uudestaan pelaamaan, niin sitten minä lähdin muille maille. Mutta sitten ennen kuin mennään näihin muihin paikkoihin tarkemmin, niin käydään tuolla näissä paikoissa sitten. Eli Battleonissa nyt ei mitään ihmeellistä oikeastaan. Pitää näyttää vähän teille niin kuin näitä paikkoja sillä, että, niin kuin mistä voi esimerkiksi hankkia aseita. Tällä luota saa questeja näemmä. Voi tehdä jos haluaa, jos vaan leveli riittää ja uskoo, että pystyy tekemään, niin siitä vaan tekemään. Täällä on Black Market. Ei näemmä ole mitään, mutta tehtäviä saa aina. Ja noita aseita voi muun muassa ostaa täältä Julkars Inistä. Täältä ei tainnut saada täältä likalta, ei, täältä saa vaan alfa-juttuja näitä. Jos teillä on nämä auki, niin hommatkaa täältä sitten nämä level 2 ja level 1, jos ei ole. Ei mennä näihin sen enempää oikeastaan. No noita peitu... Noita pelin sisäisiä ostojuttuja oikeastaan, vaikkei niitä pelin sisää varsinaisesti osteta, mutta täytyy käyttää oikeita rahaa kuitenkin. Ja täältä voi ostaa sitten nämä. Sä saat tietysti perusvälineet, kun sä alat pelaamaan tätä, niin se on se level 2 ja tämmöset. Eikö level 1 aseet ja tämmöset varusteet, mutta täältä saa sitten level 2 ostettua sitten, kun se aika koittaa. Itselläni oli nämä MacGyver Glovesit tuossa, mutta myin ne pois, kun en tarvinnut enää. Et täältä saa hyvin otettua tämmöset. Siis ei tässä tarvi välttämättä olla parhaat varusteet, mitä niinku sun levelille löytyy. Sulla ei tarvitse niitä olla välttämättä. Mulla oikein tällä hetkellä ei ole parhaita varusteita level 7, valitettavasti. Minulla kyllä on level
level 8 varusta täällä tuossa. Tein eilen. Ja nyt kun saan levelin tuosta sitten, niin sit voin käyttää niitä ja sitten voin käyttää myös vaan Slim Glovesia. Ja noihin meneekin sitten vähän aikaa. Ne on hommattu kans pienellä vaivalla, että näitä ei ole ostettu suoranaisesti näitä tuolta Alpha Knight, vaan siihen joutuu tekemään tehtäviä. Ne tehtävät on täällä sitten, jos pääsee tekemään niitä tästä. Ja tästä, ja tästä, ja tästä, ja tästä. Tuota kypärää mulla ei ole, koska mä en tarvinnut sitä silloin. Nyt mä sen tarvitsin sitten, kun ne nerfattiin ne kypärät, mitä mulla on. Tai se kypärä ja ase. Eli puhun nytten näistä. Näistä kahdesta ne nerfattiin. Mulla on ne huonommat versiot näistä. Valitettavasti. Mutta ne on vielä 12 aseita, niin sen aika jo vielä. Eli tosiaankin täältä sai sitten nostettua näitä aseita, mistä mä äsken näytin. Ja tietysti Trinersin paikasta saa myös, mutta siellä taisi olla toi level 6 aseita vai? Eikö tässä tämä likkakin seisoo, mutta saiko sillä ostettua mitään? No täältä sai klasseja ja tehtäviä. Mutta ei nyt noita tehtäviä saa mekin jokaiselta, että ei niitä, niillä kannata päätänsä vaivata. Tekee niitä tehtäviä, kun haluaa, tai sitten niitä, mitä minä näytän ja suosittelen. Täältä saa tosiaankin, ei täältä, vaan täältä. Voi craftata sitten. Silloin kun sä craftaat tässä pelissä esineitä, niin sä joudut odottamaan sen tietyn ajan, että se valmistuu tässä, ja sä joudut odottamaan 40 minuuttia ennen kuin tämä valmistuu. Vaihtoehtoisesti voit tiettyjen tavaroiden kohdalla, esimerkiksi näiden molempien, niin voit ostaa sen suoraan Dragon Crystalsilla. Kai nää oli Dragon Crystalsia, mutta jotain sinne päin kumminkin. Tai sitten sä voit sitten kun sä alat tekemään tätä asetta, niin sä voit nopeennuttaa sitä valmistusta maksamalla Dragon Crystalsia. Itse en ole vielä maksanut yhtään, mulla on se summa, minkä mä oon saanut tällä hetkellä niin sanotusti ilmaiseksi. Vaikka mä oon tästä tavallaan periaatteessa maksanut kyllä. Niin aikoja sitten tosin. Niin, ei kannata maksaa. Odottaa mieluummin. Ei se peli tarvi olla päällä silloin, kun se aika kuluu. Mä nimittäin tuossa eilen tässä aloin tekemään tätä. Jätin sen ennen kuin lopetin, niin laitin tämän. Se on 40 minuuttia se aika kauan tässäkin menee. Täällä on vielä 6 ase. Ja mulla oli eilen varuste nämä tavarat tätä varten vielä, mutta ei ole enää, koska mulla on ase nyt valmiina. Eli joo. Ja näitä tavaroita saa eri hirviöltä. Siis, ja osan saa ostettua myös täältä, vaan täältä. Sun täytyy ostaa osa näistä tavaroista, noista sopeista. Mutta se esine, minkä mä äsken sain tehtyä, niin se on tässä. Se ei ole mikään kummosen näköinen, mutta sille ei mitään merkitystä, miltä se näyttää. Kunhan vaan hyvät statsit. Noin. Tyylikäs miekka. Ja statsit nousi taas tietysti. Oi oi. Elikkä se, no mut mennään niihin varusteisiin, että millaiset varusteet mulla ensiksi niin kuin on. Mulla on se tosiaankin level 2 siivet valitettavasti, en ole parempia saanut hommattua. No tosta ei saa statseja ollenkaan silleen merkitystä. Level 4 kypärä ja toi sitten tää vyö ja sitten on tää shouldersi. Oliko suojaimet? Ja level 5 molemmat ja sitten on level 6 hanskat ja kengät. Ja sitten on tämmöinen level 6 ase. Eli sitten kun ollaan alkuvaiheesta päästy niinku tältä paikasta pois ja olette, sanotaan näin, että jos olette 3-levelinen, niin suosittelisin sitten, ainakin itse tein näin, että tästä järjestyksestä mennään Green Guard for Guard paikkaan. Täällä tehdään tehtäviä, mä en voi paljon olla tässä tai voin opettaa, mutta mä oon tehnyt nämä questit nimittäin jo. Elikkäs, nyt mä laitan tämän päälle, pääsen nopeammin liikkumaan. Eli tekee tämän tehtäviä tästä. Mä oon tehnyt ne jo valitettavasti. Tässä on aika selvät ohjeet tässä pelissä, että se neuvoo aika hyvin. Näyttää muun muassa nuolella, että mitä mihin päin sun täytyy mennä. Et tosi selkeät ohjeet, ei pitäisi vaikeuksia olla. Mulla ei ainakaan ollut sitä. Ja sitten tuo
Jää nyt vähän kovalla muuten. Niin. Täältä voi tosiaankin ostaa näitä sitten kans. Ihan tavallisena goldilta ja kuulilta. Täältä saisi kyllä green cupen, pitäisi kostaa. Paljon toi maksaa? Mikä tää on? Tää on kyllä parempi tää mun. Tää on kakselevelinen, mut en nosta sitä siksi. Eli kannattaa katsoa ne shopit aina ja katsoa, että onko rahaa. Eli kauheasti tässä pelissä ei kannata käyttää rahaa noihin tommosiin pelkästään kosmeettisiin varusteisiin, eli nimenomaan näihin armoreihin, koska kannattaa laittaa aina edelle kaikki tuommoiset tavarat, mistä saa statsia paremmaksi. Eli mä ostin tästä itse ton Power Crownin sitten, se kesti 30 minuuttia tehdä se. Ja sitten ostin tämän. Se ei ole nyt enää mulla käytössä, se oli mulla äsken käytössä. Kesti 15 minuuttia tehdä. Eli kannattaa käyttää tosiaankin hyödykseen nämä craft-paikat, jos siltä tuntuu. Mutta kukin pelaa miten haluaa. Minä teen kuitenkin niin, että minä kraftaan tavaroita ja jos vaan pystyn ja sitten odotan se tietyn ajan, pelaan, kehitän, teen tehtäviä sillä aikaa, kun se kraftaa tää. Tekee sitä miakkaa, niin homma hoidettu sitten sillä siinä. Sitten kun se on maksilevelinen, eli tällä hetkellä varmaankin 15 taitaa olla max, niin sitten kun se on levelinen, niin sit saa, voi siinä vaiheessa miettiä, että mitkä tavarat näyttää hyviltä sun päällä. Mutta ei ennen kuin sä oot maksilevelinen, ei kannata miettiä sitä, vaan miettii sitä, että miten se hommattuu mahdollisimman hyvät nämä varusteet. Ja mistä ne saa hommattua. Joku pyysi kaveriksi. En ehdi kuitenkaan auttaa häntä nyt, mutta... No, kuitenkin. Eli teette kaikki nämä Robinan tehtävät, kai tämä Robina oli. Teette ne, jonka jälkeen menette tekemään täältä tehtävät. Täältä ajalta kannattaa tehdä ehdottomasti, saa tosi hyvin EXP:tä. Ehdottomasti täytyy tehdä Edonin tehtävät. Kova äijä. Ja sitten jatketaan matkaa tänne. Oliko se vasemmalle vai oikealle? Tässä on oikealle. Eikö? No, tää on vasen, mutta mä menen silti tänne. Täällä on tosiaankin umpikuja. Eli se on tuolla se paikka. Eli menette tänne ja sitten täällä on seuraava paikka. Eli tämä paikka tosiaankin on näytössä vielä tästä Travelista. Tämä on Hardwood Forest. Tadaa. Teette sen jälkeen nämä raidin tehtävät tästä, mitkä mä oon tehnyt jo. Ja jatkatte matkaa. Tänne päin. Väärä suunta mennä. Ärsyttääkö noi agro noi hirviöt? Tänne asti se ei varmaan tuu. Ei. Sitten teette tämän Voice of the Forestin tehtävät tästä kaikki. Mä ostin täältä ainakin ton Wolfskin beltin ja... Olisiko tämä minkä? Mä ostin nämä. Tai oikeastaan craftasin nää täällä. Ja... Tuolla sitten tämmönen paikka. Äsken varmaan näitte, mutta... Tää on näitä dunkeoneita, missä tätä tarvitaan vähän niinku avustusta. Et näissä ei pärjää kauhean helposti yksi, jos on low levelin. Että kannattaa niellä se ylpeys ja mennä porukassa tappamaan. Turhaan sen yksin meni. Ja sitten menet tänne yksin hakkaamaan, niin ei kannata ajan tuhlausta, sanon minä. En ole tehnyt itse näitä, en ole kokenut tarpeelliseksi senkin takia, että no, ei ole porukkaa auttamassa ja sitten se, että no, nämä levelit on vähän vääränlaiset mulle nyt tässä vaiheessa. Paitsi tämä, mutta enkö mä jossain vaiheessa eiköhän ole level 8 varusteet kurvaan, niin toi level 7. Elikkäs tosiaankin tämän näköinen One Dungeonkin, mä en tiedä mitä tämä tarkoittaa. Mä en nyt mene tänne. Tässä on nämä loot itemsit, mitä täältä paikasta voi tällä hetkellä saada, tai mä en oikeastaan tajua, mikä toi aika edes on. Mutta täältä paikasta voi nää saa yleensä jostain arkusta tai jostain tämmöisestä. Sun pitää tuotu joku arkku ja sä saat ne. Mä nyt valitettavasti en kyllä niitä tee mitään. Magma-fragmentin todennäköisesti saa joltain bossilta, mikä siellä on loppuvastukselta. Ne loppuvastukset, vaikka onkin sun levelisiä, niin sä et välttämättä pärjää niillä. Ellei sä sit juokse ja iske sitä, mutta se on todella hidasta tappaa se.
Tosiaankin mulla näitä potioneja kun on 999 ja mulla oli 999 potionia, mutta mä klikkasin tosta. Mä en ollut ennen käyttänyt näitä. Mä en saanut pitää ne säästössä. No, mä ostan uuden tilalla. Jostain. Tai sitten ne nosto. Elikkä sit tonne paikkaan kannata vielä tässä vaiheessa mennä. Tehkää nämä tästä. Sitten on yksi paikka. Perhän soikoo. Vaan tämä. Joo, täällä on tämä paikka. Menkää tännekin jossain vaiheessa sitten, kun siltä tuntuu, että mä en nyt täällä itse käynyt. Tai joo, mä kävin täällä nimenomaan tällä paikassa ja sit mä tein hetken aikaa olin. Ja lähdin sitten pois tuolta. Täältä saa tehtäviä myös tonne paikkaan ja täältä voi craftata kans sitten. Tää on tosiaankin tämmönen dungeoni kans, että Barty Sides 3 players ja mahtuu maksimissaan 3 ja se 3 on ihan suositeltavaa. Sitten se oli oikeastaan tässä tämä paikka. Sitten seuraava paikka on. Ei tämä, tämä tee. Livingstone Caverns. Elikkä sitten teette tämän jäpään tehtävät tästä näin. Ja no, kraftata täälläkin voimaa. Mä oon kraftanut nämä kaksi täältä. Teette tämän kaverin tehtävät ja sitten teette. Tämän kaverin tehtävät täältä. Mitkä mä oon tehnyt. Ja sit se onkin oikeastaan siinä ja eli mä oon tehnyt oikeastaan nämä tehtävät, näiden kahden paikan tehtävät. Siinä menee jonkin aikaa kyllä tehdä nekin, että älkää siitä huolehtiko. Ja sitten mennäänkin ilmeisesti. Onko se Doom Forest? Vai mikä tää on? Ja voi sanoa tässä vaiheessa, että tulkaa tänne sitten, kun teillä on tarpeeksi leveliä. Mä en tuu täällä tällä hetkellä pärjäämään yksin kauhean helposti. Mä oon siis tosiaankin 7 levelinen ja noitten leveli on noitten luuranko, oliko se 11? Kyllä 11 ja nää sudet taas sitten on. Tai nää Shadow Wolfit. On tota 10. Liian isoja mulle kuitenkin. Mä oon täällä tehnyt pari tehtävää mun mielestäni. Mutta mä tuun tänne myöhemmin uudestaan sitten. Kävit mun kimppuuni. Mä en tehnyt sulle mitään. Mene pois. Jännän näköä. Aha. Vitsi. Anyways. So cute. No niin, ja tossa on tosiaankin tehtävä. Se on hyvä, kun täällä ottaa noja tehtävät automaattisesti joskus, kun sä tulet tänne paikkaan. Tai ei se oikeastaan automaattisesti aloittanut tätä, vaan mä olin ottanut tätä tehtäviä. No niin, anyways, hyvä, kun joku tappoi sen, mä sain tavaraa tekemättä taaskaan yhtään mitään. Anna tänne se tavara, kiitos. No niin. Eli tosiaankin, tänne sitten kun riittää leveliä ja sitten Boneglyphsia ja Shadow School Bridgeä. Tällä järjestyksessä, kun leveli riittää. Mutta sitten ton äskeisen dungeonin jälkeen, missä mä olin, niin äskeisen jälkeen, missä mä olin, niin tota meette Livingstone alkuviin. Barrow Pointti. Siellä voi käydä. Siellä on low level juttuja mun mielestä, niin siellä on kans tämmösiä dungeoneja, portaaleja, mistä pääsee noin dungeoneihin. Mutta mennään tänne Livingstone alkuveen. Täällä mä oon tota kehitellyt. Ja tuun kehittelemään tänkin videon aikana vielä hetken. Niin, on tehnyt tästä muutaman questin. Sitten meni into näihin questeihin jostain syystä. Ja sitten mä aloin tekemään näitä questeja tästä. Eli nämä questit on tonne portaaliin. Ja nämä Silverstone questit on tonne portaaliin. Ainakin näin mä oon ymmärtänyt, mitä mä näitä questeja en tehnyt. Ja sit mä oon täältä craftannut tosiaankin tämän mineshatin ja shovelin.
Eli sitten kun mä oon 8 levelillä, niin mä todennäköisesti koitan mennä tonne Doomwood-paikkaan. Ja koitan selvitä siellä. Todennäköisesti tuun selviämään jotenkin. Ei täällä on tosiaankin näitä dunkioneja kannassa. Mä en nyt tänne mene. Mä en oo törmännyt tän Spideriin, kun mä en oo muuten nähnyt kuin tän Dark Spiderin kerran tuolla paikassa. Tän Open Betan aikana. Ja silloinkin mä lähdin pois sieltä, mä menin tappamaan sitä. Koska, no, mulla oli mun syyt, mä tein tehtäviä ja mä halusin tehdä tehtäviä ja mä lähdin sen takia pois. Että en oo saanut tätä kertaa vielä valitettavasti. Mutta tosiaankin, tehdään tämmönen nuubimainen juttu. Mennään tästä tälle. Tälle näin. Ehd portal, please. Ja sitten täytyy ne questitkin kyllä ottaa. Mulla ne questit muuten taitaa olla otettuna jo. Väärät questit. Täytyy vaan varmistaa, että mä oon ottanut ne kaikki. Kyllä varmaan tuota questlogistakin näkis vai? Näin mä. Toikin otettu. Sitten mennään sinne. Ja näytän teille millään tätä paikkaa. Jos täällä nyt on kavereita auttamassa, vai en mä yksin pärjää. Find lever to remove roots. Mä tiedän mitä tässä pitää tehdä. Tässä ei ole tällä hetkellä pakko edes tappaa yhtään mitään, jos se haluaa. Ja mä en aio tappaa. Vaan. Apua. Saa. Paitsi jos mä kuolen, niin... pakko ottaa manasailti. Ottaa vähemmän damaakin. Se on täällä se vipu. Se hiiri jo. Johan, on kumma. Toi vipu, näin mä pukitti jotenkin, en mä tiedä. Toi on näin tyhmästi tehty, kun ei aina pysty. Ja, mä avasin sen jo. Ja. No. Jatketaan nyt matkaa, se on avattu. Toi vipu on kai toi, mistä pitää mennä vääntämään ja sit se on siinä. Okei, nyt aloitetaan sitten. Mikä levelin toi on? Meillä on chanssi voittaa jopa. Tää taistelu on tietysti tosi mahtavaa. Aika boringia, mutta näin se täytyy tehdä. Esineitä vaan tosta maasta ja kakkosta. Itse tosiaankin käytän magiaklassia aika useimmiten. On niin kauhean laiska. Ei vaan, tästä täytyy vähän keskittyä, kun käyttää tätä. Ei voi spämmiä vaan niinku rokuella yhtä skilliä. Ja se on aika... tai se ei kovin tehokasta edes. Ja kun minä menen dunkeon, niin minä olen aina johtaja. Minua seurataan. Ja hyvä. Seuratkaa minua. Tai siis täällä ei ole kuin yksi, mutta... seuraa sinä minua sitten. Ainakin mä haluan olla johtaja näissä dunkeoneissa. Joten mä kyllä välttämättä oo. Ne on kynttilä päässä. Sinulla on semmonen leveli, minkä mä haluan. Ja sitten kun manaa meinaa loppua, niin... eli nyt ei oo manaa tarpeeksi. Hyökkää siihen. Ainoa mikä mua tässä harmittaa on se, että pitää... anna nyt se esine mulle. Se mikä mua harmittaa, niin on se, että pitää tota, painaa aina tota ykköstä tai tota, uudestaan, että sä hyökkäät. Hupsis. Eli tosiaankin näissä, mitä näissä dunkioneissa tehdään, on se, että sun pitää suorittaa tätä objektia, eli tässä objektive on tällä hetkellä tuhota kaikki viholliset. Ne ei spawnaa meidän uudestaan, että ennen kuin tää on putsattu tää, tai ennen kuin alkaa uusi dunkio. Tai ennen kuin menet uuteen dunkioon, niin voisin sanoa näin. Et tuhot kaikki ja sit pääset bossille. Toi kysyy Heart Shellia. Mä tiedän mistä mä oon saanut, mä oon 2. Ne on aika haastavia. Mä laitan huonoa englantia ehkä, mutta mun täytyy keskittyä tähän videoon enemmänkin.
Katsotaan, kohdataanko me toi hirviö. Sen mä en tulla selittää sen mikä se on, kun mä en itsekä tiedä, onko se bossi vai ei. Mut sen tiedä, että vaikea jo. Kattokaa nytten, kun mä hankkaan tuolla pelkällä autoatakilla, niin kestää noin kauan tuhota. Miettikää, kun tuutte tänne yksin hakkaamaan. Tulee olla tosi... kamalaa. Suoraan sanottuna kamalaa. Mahdetaanko me kohdata noita hirviöitä, mitkä tiputtaa noita haikselleen. Tämmönen paikka tämä siis on. Varmaan nähdään ne kohta täällä. Me tullaan niin kuolemaan, kun ne tulee. Ollaan niin kuolleita. Anna hyökätä. Tosiaankin tässä muistutuksena vielä, että kannattaa miettiä, että laittaa tota hommaa esineet sillä niin kuin kaikki nämä statsiesineet, siis esineet, jos on statseja, statsit, niin ensisijaisesti, että ei mitään kosmeettista tavaraa, eli lähinnä noita armoreita, joista ei mitään statseja saa, niin miettikää niitä vasta sitten, kun olette sen levelin, että teidän ei tarvitse enää hommata noita esineitä, jos on statseja, eli sitten se 15 level on ihan hyvä kohta. Noin. Mä en tiedä, miten me tehdään tää homma. Feel the cuteness. Ruumiita tulloo vai? Well. Oleva. Niin, siinä kävi. Mitäs me tehdään?
Me ollaan hävitty tää jo. Ei me pärjätä millään noin oikeesti niinku. Meidän tarvitaan joku strategia, mutta kun mä en voi tässä videon aikana mitään strategiaa kehitellä. Tässä saattaa mennä vaikka vierettä parikin tuntia tehdä tätä. Mulla ei mikään kiire ole sinänsä. Ei saa tappaa. Oh god. What if? Kun painatte mouse kolmosta, niin tää liikkuu itsestään. Miettikää he sitä. Ei tarvi sitten painaa mistään. Te voitte painaa mouse kolmosta, eli liikkuu itsestään. Te vaan käännätte. Painatte spacea ja ukko hyppää. Niin, mahtavaa. Painatte mouse kolmosta uudestaan, niin se lopettaa. Tai painatte eteenpäin. Tai taaksepäin, tai miten vain. God. Tästä ei tuu mitään. Noin pahimpia bosseja täällä luolassa muuten näin by the way. Ainakin mitä mä oon tavannut. Ei, ei. Okei, me ei tässä oikeastaan mitään voida tehdä. Älä tuu tänne. Mikä sua vaivaa? Ja toi meni sitten ton toisenkin herättämään. No niin, fiksua porukkaa. Täällä tänään. Se oli ihan pakko mennä toi toinenkin. Okei, me ei voida tehdä mitään, mä en kestä noita oikeesti. Ei noi auta yhtään tässä vaan. Enkä mä voi ottaa niitä. Enkä mun tarvitse, koska mä en tarvitse täällä mitään. Oikeastaan mä en saa noilta yhtään mitään, niin... Miksi mä oon täällä? Näin. Mä saan kaikki mitä mä tarvitsin, elikäs mä sain sieltä... Mähän on questien takia siis tuolla luolassa tällä hetkellä, ei varsinaisesti bossien takia. Mä saan sieltä nyt näitä yhden, näitä kaksi ja... Sitten mä saan sieltä neljä noita. Kaksi noita ja... En noita yhtään. No tää on ainoa mitä mä tarvitsisin tuolta ja tää on se päävastusbossi, eli sä saat mahdollisesti sen dropin ja sit saa se tehtyä tehtävä. Mutta joo, tää paikka oli tämmönen, että tänne sitten kehittämään, kunnes teillä on tarvittava levu tonne Doom Boot-paikkaan. Tänne kannattaa tulla. Tämä video oli tässä, kiitos kun katsoit ja nähdään joskus pelissä ehkä. Morjes!